Nyt on liittimiä sitten. Ja voi tulla kyllä ostaa 3 euroa, jos tarvii tässä joltain annan harrasteilta. Puuttuu 4 ja 5, ja oliko mulla kai 6kin. Ja kaikkia osti. Mikki. Vahvistava. En tiedä minkälainen on. Ja johtoa. Saadaan 3:skin puhelin. On just sopivasti 3 antennia. Hinta on tossa. Kallista on, mutta harrastushan maksaa aina yleensä. Harrastus maksaa. Joo. Tuolla lähdetään. Joo, Harri ykkös liittimänkin varastetun tammatteen näin, niin löytyy niitäkin sitten. Ainakin yksi. Miksi enää voi saatana standardeja? Näitäkin pitää olla eri piikeillä. On se, metkaa. Mutta katsellaan.